Pelikilta.fi-sivustolla voi tehdä itselleen tämmöisen kätevän lautapelaajan käyntikortin, jossa esittelee lyhyesti omaa pelimakuaan ja itseään pelaajatyyppinä. Tämä on sen verran pieni kortti, että tämä kivasti sujahtaa tonne kukkaroon tai esimerkiksi kännykän suojakuoren taskuun ja kulkee siten aina mukana. Tämän lykkää kaverille käteen, niin siinä nopeasti tutustuu vähän toisen pelimakuun ja tyyliin. No, tämmöinen tehdään sitten menemällä tosiaan pelikilta.fi-sivustolle ja täyttämällä semmoinen lyhyt kysely, jossa vaihe vaiheelta vastataan erilaisiin kysymyksiin. Esimerkiksi täällä ylhäällä taustalla väri näkyy, niin sun suosikkiväri pelaajana lautapeleissä ja valitsemasi nimimerkki tai nimi. Sitten tässä on muutamia tämmöisiä lyhyesti sun makua kuvaavia tekstejä sekä kyselyn tuloksena tämmöiset statiikat siitä, että minkä tapainen pelaaja olet ja tässä oikealla puolella sitten suosimasi peliolosuhteet pelaajien ja keston ja pelien vaativuuden suhteen. Sitten täällä alhaalla saa 3 sellaiselle pelille, joita suostuu useimmiten pelaamaan, niin tilaa. Ja jos on kortteja useammalla mukana, niin näillä onnistuu vertailla 4 suuntaan. Esimerkiksi pelivärit tai sitten statiikat pelityylistä, jos löytyy samankaltaisuutta tai suositut olosuhteet pelin keston tai pelaajan määrän mukaan tai ihan vaan vaikka vaativuuden kannalta. Toki sitten jos osuu kohdilleen, niin voihan täältä löytyä myöskin lempipeleistä jotain yhtäläisyyksiä. Ei muuta kuin kaikki vaan täyttämään pelikilta.fi-sivustolle kysely ja tulostamaan itselleen kortti. Jos ei ole tämmöistä väriprinteriä, niin voi tehdä niin kuin minä olen tässä tehnyt ja väritellä vaikka puuvärikynillä sitten toi oma lempiväri, jolla pelata.